Tervetuloa taas Tuubi-videon pariin ja tänään rouvan kanssa lähdetään rassaa puikkia, eli fiksaamaan puikki, koska mulla on käsi kippee, niin rouva tekee sen. Mitkä fiilikset? Ai jaa. Okei. Joo. Okei. Mä kuulin tästä ekaa kertaa nyt. Eli ajamme Kivisydämeen ajoneuvolla merkiltään Puik Park Avanue. Ja menemme pesemään sen sekä päältä että sisältä. Okay, ja tämän toimenpiteen toimittaa meille itse Maaret Paa. Elikkä YouTube-jakson pariin ja näette siellä, kuin rouva pesee meikäläisen oikein niinku vimosen päälle herrain auton. Kai sä nyt lupaat mulle jonkun palkinnon siitä, jos mä tuun auttamaan. Kyllä lupaan. Illalla on palkinto tiedossa. Näillä ei tiedä päin. Juu, en mä näin lauantaisin mitään ilmaista työvoimaa ole lähes tekemään. Et kyllä pikkusen tarvii jotakin palkkaa tästä saada. Saat pusun. No ei riitä, voin kertoa. Kaksi pusua. Lähdetään huomenna Haaparantaan. Sillä ehdolla, että mennään puikilla. Ei! Joo! Puikilla haapa hapit sulle, joo. Okei. Okay. Mennään huomenna hapit sulle sitten. Mutta sillä eholla, että puikki on todella siisti ulkoa ja sisältä. Mä lupaan. Et jos jää homma puolitiehen, niin mekin jäähän iihin. Matka jää puolitiehen. Kärkkäisellä. Ennen kärkkäistä käännytään kotiin. Nyt täytyy ajaa todella varovasti, nimittäin puikin renkaassa ei ole tarpeeksi ilmaa. Nyt on päässyt käymään tuommoinen tilanne, että se on karannut alapuolelta se ilma vähän. Joo, ja ei löydetty mistään läheltä mitään paikkaa, koska oli lakkautettuja bensa-asemia ja kylmäasemia ja ei vaan löydy. Kierretty joka paikka oltais tässä ajassa ja tällä kilometrin määrällä käyty jo ihan komiasti Kempeleen hallilla lisäämässä ilmaa. Joo, nyt on ihan turhaa ajeltu. Niin, mutta ajetaan nyt sievästi Kivisydämeen. Sievästi Kivisydämeen ja siellähän onnistuu sekin. No niin, nyt on saavuttu tänne Kivisydämeen, niin miltä se rouva vaikuttaa tämä sinun työmaa? Ootko ihan mielissä, että pääset pesemään tätä oljasta perssiä? Joo. En ole kovin innoissani. No, ootko innoissaan, jos käytäis Ikealla? No voisihan se olla. Okei, no voisiko se sitten olla, että pitäisi pirssi olla melkoisen hyvin puhas? No kyllä. Kyllä, ehdottomasti. Että tuolla jos parempaa vaatetta laittaa niin kuin farkkuja ja näin, niin kyllä se pitää siistiä hyvin. No on se kyllä aika hieno. Rönttävaatteella voi istua tuossa autossa. No joopa joo. No jos kerta on noin tarkat kriteerit, niin ei muuta kuin laita hiat heilumaan, niin minä nostan jalat pöydälle ja nautin matkasta. Kyllä mulla oikeasti vahvasti on semmonen tunne, että tässä voi käydä silti vielä se, että ihan itse joudun viksaamaan tuon auton. Hei, me ei muista käydä hakemaan niitä meidän juttuja. Ai niitä... Niitä hienoja juttuja. No mutta meillähän on täällä tosi hienoja pesujuttuja ja kaikkia ihan tältä hyllyt notkuen. Hyllyt notkuen meillä kaikkia hienoja tarvikkeita ja tavaroita. Mutta joo, minäpä alan opettaa rouvalleni tosiaan, miten lähdetään liikenteeseen tämmöisessä pesutilanteessa. Ja mitä mä teen eka? ensin levitetään tuohon. Joo. Sä tiesit? Mä tiesin. Okei, hyvä. Noniin. Elikkä liukkarihan löytyy tuosta pumppupullosta. Se taitaa olla vannepesua, niin se ja tuo toinen taitaa olla liukkari. Muistaakseni näin päin se oli oranssipullo liukkari. Pumppaat paineen pulloon. Paine pulloon, sillain pumppaa vaan. Pumppaa vaan. Joo, justiin sillain. Justiin sillain, joo. Mutta
lähdetään levittää sitä sillä hyvin tasaisesti ja älä levitä sitä ainetta niihin kromiosiin niinku tarkoituksella. Eli ette... No, levitämme. Joo, levitä. Ja sieltä lokarin kaareen sisäosat ja kaikki. Kato tänne. Ihan näin. Voitko sä ottaa tämän kameran, niin mä pikkusen näytän sulle, miten se tehdään. Okei, sä osaat. Hyvä, hyvä. No niin, siitähän se lähti sitten kuitenkin oppitunti käyntiin. Ja... Joo, sillain kato joka paikkaa sillain. Kaikenlaista puhaasta. Joo, mutta siis tarkasti sinne alas, niinku alaskin. Sitä liuotiainetta, niin se on tärkeintä, että siellä alhaalla, missä sitä paskaa on eniten, on liuotiainetta parhaiten. Eli siellä alhaalla, siellä, kato sen romillista siellä, niin kato sinne varsinkin. Tuossa sulle mikki, niin voit kertoa, kuin mahtavaa työtä on autofiksarin työ. Silloin kun pääsee tämmöiseen niinku... Katopa tarka, minä sen tarka sanoin, niin tuollakin kato. Tarkasti. Se tarkkuus on paljon enemmän se, että holovaa yhteen paikkaan siis 7 litraa. Se on sitä just, että sitä Ei. laitetaan paljon. Kato sinne kans, joo, hyvää sinne niin. Mutta vain niihin rautaossiin, ei sinne ovipahveihin. Se tarkkuus, se on se juttu. Väitätkö sä, että mä en oo? Se on nimenomaan se juttu, se tarkkuus. Mä oon tarkka. No oot, mutta eri asioissa. Eri asioissa tarkka. Joo, sieltä alhaalta ylöspäin. Hyvä. Pikkuhiljaa alkaa rouvallekin opit menneet perin. Tuo liukkari vaan vähän niille romiosille kyllä vähän myrkkyä, mutta kun levität nyt nopeaa sen koko auto, että se ei jää oikein ässittymään niihin romiosiin, niin Mun pitää varmaan pumpata lisää. ei tarvi pumpata, kun levität nyt vaan sinne tarkon tasaisesti joka paikkaan. Ja takaikkunaa ja kattoa ja ei tarvi jäädä veivaamaan siihen yhteen kohtiin, kun vetää sit vaan kerran siitä noin. Kunhan se on tarkasti. Nyt sä voit vähän pumpata painetta lisää siihen pulloon, niin kato. Riittää. No pyöräytät auki asentoon sen nyt. Pyöräytät sitä kahvaa, katot kumpaan suuntaan sitä pitää pyöräyttää. Katoppa sieltä. Siitä sä näet, että mistä se pyörähtää. Tuolta. En mä tajuu. Pyörähtikö? Ei. Paina sitä vähän ja pyöräytä. En mä tajuu. No, Anna tänne. mä näytän. Tää on tosi vaikea, kun pyöräyttää oikeaan suuntaan. Joo. Just. Tosi. Ihan järjettömän semmonen tekniikka. Vaatii paljon harjoittelua. Siitä pumppaa vaan. Joo, paineet on pullossa ja jatketaan, ettei kuiva pesuaineet päälle. Tässä ei ole tarkoitus, kun liukkaria levitetään, niin jäähän liukkarin kanssa tupakoimaan, vaan se ripeästi levitetään joka paikkaan. Ja sitten oven välit nyt siitä aukaiset takaovi vetäise sinne oven väleihin ne. Paina. Siis tää on niin vaikea sanoa auki. Joo. Sitten hyvin sinne oviaukkoon pelkästään. Ei ovipahveja, vaan oviaukot pestään ja sinne oveen alas nuin ja sieltä. Kato, sä pikkuhiljaa alat niinku opimaan tähän hommaan. Ei muuta kuin ovi kiinni ja eteenpäin. Heti toi paska pois. Joo, eteenpäin on seuraava ovi auki ja oviaukko äkkiä samalla lailla. Ja ripeyttä hommaan, kun täällä alkaa kuivamaan jotain pesuaine, niin pitää sillä suitsait sukkelaan nopea olla ja ovi kokonaan auki, niin saat sinne etuosaan menemään sinne oveen. Katoppa, huone on erittäin tärkeä saada sitä ainetta, kun se on aina ihan paskanen sieltä se kolo. Nui ja sieltä oveen alta nui ja ove pääty sieltä ja kyllä se kuule osaa tuo meikäläisen Ja sitten hei, älä lyö ovea kiinni, sulla on täältä kuitenkin laittamatta pesuaine tänne. Niinku laitat sitä, joo, ei tänne, vaan tänne. Minne tänne? Tänne, näin. Ja kato sinne, mihin laitat sitä pesuainetta, niin näet tiedät, että sitä ei ole laittanut sitä. Ovista kiinni kokonaan. Nui, hienosti. Tuo on melko raakaa touhua opettaa rouvaa pesemään autoa näköjään. Enpä arvannutkaan, että tämä on näin työlästä. Mä oon ennen pessy eri tavalla. Joo,
Sen on näköinenkin se sinun pirssi, että se on pesty pikkusen eri tavalla ennen vanhaa. Mutta joo, sieltä jatkuu hyvin alhaalta ylöspäin. Takakaareen laitoin. Laitoit alhaalta ylöspäin kaarikotelo ja nyt alkaa tosissaan olemaan jo sillä, että pitäisi pikkusen lyödä vauhtia, että saa loppua siinä liukkarit, koska vaahto pitäisi saada jo päälle, kun meillä kuivaa liukkari kiinni ja kohta on meillä melkoiset peijaiset tässä. Onpa hyvä, että on tämmönen oma niinku auto, mihin tätä rouvaa opettaa tekemään, että ei ole mikään asiakkaan auto. Ettei palaa liukkarit kiinni. Täällähän on siis kyleissä jo näköjään pitää. Ei muuta kuin 100. Tuppa tähän kameran eteen. Nyt pitää jo alkaa tekemään toimintoja. Se on palannut jo kiinni tuolta, niin minä nyt näytän sulle äkkiä, kun sulla on mennyt liian pitkään tässä aikaa. Tämä ei ole semmonen, missä jäädään jeesustelemaan tässä aiheessa, vaan se pitää olla nopea. Mä oon kuivannut tänne jo liukkarit kiinni tänne kylkeen, ja tässä se tulee peijääminen. Tämä levitetään niinku tallailemaan aine, eikä jää tosiaankaan niinku patkomaan tämän aineen kanssa, koska muuten se meillä ei tästä hommasta mitään. Mä en ymmärrä. Niin, vauhti ja tarkkuus. Se on niinku autopiksarin aivan niinku... Se on niinku... Ihan turhaa sä puhut, kun mikki on täällä. Niin, että vauhti ja tarkkuus. Se on se autopiksarin niinku se, mikä pitää olla. Että ei voi jäädä tupakoimaan ja hissuttelemaan tuolla kun kuivaa muuten pesuarvi. Joo, mutta tää oli mun eka kerta. Oli siis joo. Ei nää nyt liikaa tuomitse tässä mua. Ei mä tuomitse sua, kun mä vaan opetan sua, että Joo, miten se pitäisi kyllä. tehdä, että se onnistuisi niin seuraavalla kerralla. Mulla kai sattuu aika paljon tuohon kätteen, kun kannattaa. No niin, älä kanna sitä. Mutta no niin, nyt on liukkarit tuolla auton päällä loppupujen lopulta onneksi. Seuraavaksi otetaan tuosta pesurivaahdotin, vetästään vaahot päälle ja mä asennan rouvalle valmiiksi tuon vaahottimen tuohon pesuriin, niin rouva pääsee sitten suihkiin vaahot päälle. Ja täällä on tää käännyttämään ikävämpi juttu. Ei oo uutta kahvaa vielä. Ja kahva juuri vuotaa pahasti, tämä ei oo oikein hyvä juttu. Tää vähän autonudelle antaa kyllä nyt semmoista palautetta, että ei oikein ollut nyt kyllä viimeisen päälle tämä kahva, vaikka tämä tavallaan on viimeisen päälle, mutta tavallaan ei. Tämä on toinen kahva puolen vuoden sisään Kivisydämen toimipisteessä. Niin vuotavat aina nämä kahvat täältä. Niin. Että lähettäisikö Autodude meille uuden kahavan? Kyllä periaatteessa voisi antaa uuden kahavan takkuun. Juu. Nyt sulla on tuossa tuo vaahdotin. Me vähän levitetään tällä ja oothan aina nähnyt sen. Sama homma. Alhaalta. Joo. Noin. Alhaalta ylöspäin levitä tasaisesti joka paikka. Otappa siitä ja se on vähän raskas se letku, niin muista kuljetella sitä mukana sieltä. Vielä tähän. No eikö tonne perään sitten ja katolle ja liipasin pohjaan. Ei voi puoliliipasimella laittaa, tulee pelkkää vettä muuten. Mitä tapahtuu? Liipasin pohjaan. Ei oo pohjassa asti. Nyt on liipasi pohjassa. Ja pesuhommissa voi kastua vähän se. Liipasi pohjaa. Sen kuulee pesuri äänestä, milloin sulla on liipasi ihan pohjassa. Nyt on liipasi pohjassa. Kyllä siitä hyvää tulee. Kyllä sitä hyvää tulee. No oot sä kyllä melko taitava. Oho, nyt sulla jäi tuo letku tonne renkaan taakse jumeekseen. Voi. Kyllä se on kerta kaikkiaan taitava. Ihan ei vielä ensi viikolla oo ei oteta sulle vielä pesuja niinku varauskalenteriin, mutta Onko se hyvä? no mitä sä veikkaat, onko sulla täällä lokarissa vaikka oikeastaan käytännössä ollenkaan? Mä unohdin laittaa tää. Niin, ja mikä muu sulla on unohtunut?
Se oli vähän minunkin moka, mutta sitten puskuri siellä alhaalla, niin eihän sulla mitään. Sä oot vaan päältä huita sun vaan. Siis missä tää? No siellä alhaalla kato. No ei näitä pysty sillä juosten kusten tekemään, vaan joka paikkaan pitää saada pesuaineet ja täällä on kuluma aivan, ei mitään pesuainetta täällä kulmassa ole. Joo. Nuikka. Nyt anna olla se ja sinne alas. Hyvä. Pietä pullo pystössä, niin tulee pesuainetta. Vaahotin pullo pystössä. Nui. Nyt siinä on pesuaine vaahot. No ei sitä mitenkään tarvitse erikseen holovailla, mutta joo, vanneainehan se meinasi unohtua kokonaan. Niin laittaa, niin sehän nyt rouva sitten pörskäyttää sinne vielä vannepesuaineet vaikuttelemaan. Se on tämä on kyllä niinku ihan hauskaa sillä tavallaan pitäis vaan muistaa itellä sillä, että kun ite on tätä tehnyt kuitenkin ihan pennusta asti aina näitä pesuhommia ja tällä, niin kaikki on itelle vähän turhan paljon itsestäänselvyyksiä. Sitä ei tavallaan välttämättä hoksaa, että no eihän se välttämättä muuten rouvalle olekaan niin itsestäänselvä juttu aina tuo asia, eli että sitä saattaa joutua niinku vähän neuvomaan ja tällainen, mutta on se kyllä reipas, kun se on lähtenyt meikäläisen kanssa tänne tekemään tätä pirssiä ja ihanasti kyllä. Pakko se on vähän auttaa sua. Ihanasti kyllä pestä rämmäyttelee tätä kaaraa. Se voi olla, että meitsi piettelee tämän koko puikkiprojektin ajan niin sillä, että rouva tuunailee puikkia ja minä oon täällä kameran takana ite. Ja No ei ihan usko, että se niinkään. seuraavaksi voisi sitten olla että alkaisi rouva tekee sitten maalaushommat tähän, eli konepelti pitää tehdä. Toivottavasti jostain löytyy vähän parempi tuossa, nimittäin pietty jotkut kylätanssit tuossa pellillä, niin se on pikkusen raakassa kunnossa, mutta jos löytyisi jostain parempi kuntoinen konepelti, niin rouva voisi pyyhkiä värit siihen ja sitten noita muita pieniä kosmeettisia haittoja, mitä tässä autossa on, niin pieniä lommoja, niin oikastaisi ja vetastaisi niihinkin sitten pinnat kuntoon, niin. Joo, tämmöstä touhuilua. Minä on kyllä ollut aina sitä mieltä, että hanskat ei hommista tuu mitään, mutta rouva halusi vetästä nyt hanskat Äsken kävi semmonen kätteen. juttu, että kun mulla meni vanneainetta tuohon sormiin, Joo. niin meni ihan sairaan liukkaan tuntuiseksi noi sormet. Ai, se on kyllä. Jotenkin silleen tosi sileeksi ja Joo. liukkaaksi. No nyt sulla on sitten puhtaat sormet. Mutta hei, nyt sulla on oikeesti jo kiire. Sulla niinku pesuaine kuivaa täällä ja sinä murehit, että sulla on liukkaat sormet. Eihän se sillä lailla toimi tämä homma. Siitä se harmaa, joo se kätöseen. Ja alat huuhtelemaan ja vaahto huuhellaan alhaalta ylöspäin pois. Eli taas aloitat alhaalta. Hyvä! Todella hyvä! Huolella. Huolellisesti. Ei tarvi vettää 80, vaan sellainen sievästi veät. Ja huolella joka paikassa. On se kerta kaikkiaan, se on reipas. On. Nui se vaan pessee puikin puhtaaksi. Sillä, että ei roiskuisi kovin paljon vettä sinne. Eli Miksi tää ei lähde päälle? lähtee. No niin, joo, ei sillä. Ei kastella koko pitäjää ja koko autoa, mutta tupottaa tämä, niin minä näytän sulle miten ne tehdään, niin ei oo sitten ihan Okei. V-vallassa koko pitäjä. Minäpä suhautan tuosta sulle sillä, että tuo toinen pesuri on vähän ollut melkein parempi tuolla lyhyellä kahvalla. Mutta mennään nyt tällä. Niin Okei, eli sieltä lyö läheltä. kiinni lähelle tuo, eikä täältä näin, että se on koko koelauta pesty samalla. Tällä lähelle tuo.
Mut kun se roiskuu päälle, mä en halua kastua. Se, että jos sieltä pikkusen roiskuu vettä tuonne sisälle, se ei haittaa mitään, mutta että jos koko auto on ihan se on tympiä. Noniin. Ja tässä tosiaan nyt kun huuhellaan, niin ensimmäisenä sinne toiseen päähän se... Ei sieltä ylhäältä, kun pestään vaan... Katsoitko sä yhtään, kun mä näytin sulle mallia? Mut sä pesit tuon. En mä pessy sieltä katolta asti sitä. Ei pestä kattoa, vaan pestään tämä väli tästä. Tämä väli. Käännä se, katoppa kun sulla on se kahava ensinnäkin. Siinä kahavassa on mutka. Niin käännä se ensinnäkin tästä näin, että se ei soota se mutka ja viet sen Tästä. sinne. Nyt paina liipasinta. Paina. Elää pumppaakko, paina pohjaa se. Oota, kun se ei mene. Sulla on tuo... Nui, joo, löysä. Ja nyt pystyy se kahava tähän asentoon. Ja täältä nyt vetäiset näin sen. Joo. Niin sä et kastele koko pitäjää. Ja se... Hyvä. Elää sitä katolta asti pesekö, sä peset muuten katto verran. Joo, ei paljon akastu. Ei paljon akastu. Auton sisältä. Joo, ei oo nyt onneksi vähän aikaa kukaan takapenkillä istumassa. No, se ovi on vielä pesemättä. Ei oo takapenkillä. Joo. Nyt, arvaa miten kävi tuo alareunan pesukas. No sä pesit hallin lattiaa, mutta sulla ei osunut ensimmäinenkään suihkasu sinne oven alareuna. Ei siellä, vaan siinä kyykisty ja kato mihin sinä suhhuutat sitä ainetta. Vettä. Hienosti. Joo, elikkä nythän se on niinku päältä esipesty tuo auto. Kävästiin syömässä tuossa välillä. Niin sehän kerkes vähän kuivahtaa tässä välissä. Mukka ei mennyt, koska tilanne oli se, että saatiin vieraita, mikä oli ihana asia. Mut Kyllä, nyt oli mahtavaa käydä vieraiden kanssa tuolla ylhäällä vähän syökäsemässä ja pikkusen aikaa rupateltiin ja pitkästä aikaa nähtiin muutenkin niitä, niin kivaa. Olipa kivaa juttu. Mutta siis auto on tosiaan nyt Esipesty. ja rouva on alkanut tekemään siihen minun istuessa täysistunnolla ruokatauon jälkeen. Niin sisäviksiä ja tämän auton ihan vakiovarusteisiin kuuluu semmonen Älä kaiva sitä sieltä roskiksesta. Ja se oli tämä. Ankka menee roskiin. Anka tunkenut roskiin. Eikä me Ankalle niin kurjaa loppua todellakaan suoda, vaan Ankka tulee takaisin Ei tule. Ehdottomasti nimittäin. Ankka kuuluu Amerikan autoon. Mutta joo, siis nyt kun tosiaan esipesu on keretty tehdä tähän vasta, niin tämähän oikeasti pitäisi pestä vielä päältäkin niin kunnolla. Toki tämä lähti ihan ok hyvin kyllä nyt tällä kertaa puhtaaksi ihan tällainen niin pelkällä vaahulla ja liukkarillakin, mutta eihän tämä nyt puhas silti oo. Niin ehkä olisi hyvä kintastaakin, mutta nytkö tässä kävi tämmönen juttu, niin tällä kertaa me ei sitä kintastusta tähän nyt sitten tehdä, vaan tyydytään tähän rouvan tekemään täydelliseen pikapesuun, mikä on tehty liukkarilla ja vaaholla. Lennosta vaihoin. Mä olin ihan kintastelemaan. No joo, mutta kintastele täältä sisältä puhtaaksi. Tämä siinä onkin sulle vähän sitten arpeettia lisää. Ja muista, että Ankka on A-paikalla eli koelauvalla ja aina mukana. On. On ja no niin. Ei sitten muuta kuin rouva ampasee tuonne sisustan kimppuun ja... näyttää miltä tää näyttää tää sisusta ja sitten näyttää sen jälkeen. Voisin vähän niin kuin näyttää miltä näyttää niin kuin näyttää. Eli Täällä pieni lähellä. likastahan täällä on.
Se ei kyllä tähän kameraan edes niin varsinaisesti näy kuin likainen se on. Mutta kyllähän siellä sitä göntsää on kertynyt tuonne ajoneuvoon. Eli ajoneuvohan pitää siis alkaa pölyt pyyhkimään ja imuroimaan. Ja. Nahkapenkeillehän pitäisi tehdä suojausta. Etupenkit on valitettavasti aika rajusti päässyt kulahtamaan, mutta en tiedä pitäisikö hommata jostain uudet etupenkit tähän. Mutta penkit kaipais kyllä vähän nahahhoitotuotteita. Tällä kertaa me ei kuitenkaan tajeta siihen ryhtyä, vaan ihan mennään pelkällä imuroinnilla ja pölyjen pyyhinnällä. On kyllä niinku sillain no ihan jees katsoako toinen touhua. Ei siinä pelaa se lukko joka kohdassa, antaa sievästi sen ottaa, niin se pysähtyy. Tässä on tärkeää, että piettää sen maltin, kun tätä yrittää pyssäyttää, että se hervoton rykiminen, katoppa, kuuntelepa. Ja se jää tuolla. Noin niin. Rouvalla on tuo, että se ei malta. Sillä on niin kauhia touhu päällä, että se ei niinku malta hetkeksikään. Saanko antaa kysymyksen? Sä alat kotona siivoamaan kämppää. Niin missä järjestyksessä? Luutuuko sä ensin lattiat ja sitten imuroit ja sitten pyyhit pölyt? Olisitko sä halunnut, että mä pyyhin ensin pölyt? Eikö mä vaan kysy, että siis, kotona kun sä siivoat, niin luutuuko sä ensin lattiat ja sitten imuroit ja sitten pyyhit pölyt? No kotona mä teen aina silleen, että mä ensin pyyhin pölyt ja sitten imuroin. Joo. Mutta mitä mä oon mun autoa pessy sisältä siistinyt, niin aina ensin imuroinut ne enimmät ja sitten käynyt luutulla perässä. Karva täällä on märkää. Mitä sanoit? Että tää karva täällä on märkää, koska mä kastelin tän koko auton, kun mä yritin pestä tätä. Arvasin. Ihmehän kuivaksi ne karvat. Imaaseppa karvat kuivaksi. Ai että se kelepaa, ai että se kelepaa. Tuo kyllä harmittaa, kun tuossa penkissä on tommonen reikä, kun se on mennyt niin huonoon kuntoon. Rouva tuossa kävi tosiaan nyt imuroimassa tämä auto ja lopetti imuroinnin ja kehui, että tämä oli nyt sitten se imurointi, mitä tällä rahalla sai. No, aletaanpa tarkistaa sitten tuo imuroinnin laatu, että päästäänkö tällä laadulla haukiputtaalle asti, vai onko imuroitu niin hyvin, että ihan käytäis Haaparannassa kääntymässä. Kaikki voi vaikka sillä pyyhki. Ja Ankka ei lähe. Sä koko ajan käyt viemässä sen. Se on sääntö, että Saanko Ankka tehdä näin? pysyy. Sä voit laittaa sillä ja pyyhkiä sieltä sitten hyvin sen puhtaaksi. Joo. Toimittele. Joo. Onko sä laadun tarkkaan? Joo. Muista kaikki kolot. Se on vähän nöysän näköinen, jos on sillä puoleksi vaan pyyhitty, eikä jokainen kolo puhiste. Tätä mitä tällä rahalla saa. No katsotaan sitten siivouksen jälkeen, että käydäänkö Iissä mutka vaan käydäänkö Haaparannassa. On mulla onneksi omakin auto. Että onko se Iissä sellillä lihapullat vaan sitten Haaparannassa Ikean lihapullat. Kummat ne on? Sähän sanot, että Ikealle ei saa mennä. No ei me olla tosiaankaan kyllä menossa. Niin hyvin näet tosiaankaan siivoa tätä autoa kyllä. Tiedän jo nyt sen, että me Ikeaan mentäis.
Se on poikotissa meidän reissuista se Ikea. Ei oo. Kyllä on. Tuleeko puhas? Tuleeko tälleen tehdä? Saat sä tehdä vaikka silläkin. Tyyli on vapaa, kunhan lopputulos on viimeisen päällä. Käydään sitten ostaa tähän uusi Wunderbaumi. Okei. Uuden buntsikan aika olisi sitten. Jaha. Mutta siis joo. Rouva on aivan ihastunut tähän ajoneuvoon. Tää on ensimmäinen niinku semmonen meikäläisen harrasteauto, mistä rouva oikeasti tykkää. Se ei oo sitä vielä uskaltanut ääneen myöntää, mutta Mä tykkään tästä tän verran. sä tykkäät tästä todella paljon enemmän. Se ihan mielissään puunaa tätä minun kanssa. Ja niin, se vaan on tykästynyt tähän autoon. Ymmärtäähän sen. Onhan tämä hieno pirssi. Letkeä kapistus. Tää on pappa-auto, mutta tässä on kiva olla kyyvissä oikeesti, koska tossa on mukava istua ja... Tää ei oo pappa-auto, tää on oikeasti niinku herrainpirssi. No papa on monesti herroja. Joo, mutta tämä on vaan ylellinen herrainpirssi. Kertakaikkisesti. Mutta kattokaa oikeesti, se näkee niinku, että se rakkaudesta tekee tuon siivouksen. Sekä minua että tuota autoa kohtaan. Ihana kyllä kattoa. Kerta kaikkiaan. Nui se oikein. Joka kolo. Miten toisella kädellä tekee? Ei, mulla on sairaalassa lääkäri sanoi, että mulla ei saa nimenomaan, että rouva nyt siivoaa pirssit. Ja kodin. Niin, pirssit ja kodin. Joo. On hienoa. Jaha. Täälläpä menneekin sitten ikkunat mintti. Pestäänkö sisältä ja ulkoa? Pestään tietenkin, kun kerta tämmönen täydellinen fiksari on saapunut tekemään työn, niin otetaan nyt sitten koko raha. Koko rahalla, joo. Kyllä on ollut mukava seurata. Se on kyllä niin reipas ja tuommoinen oma-aloitteinen. Pääset töihin meille. Mä taidan olla jo. Ai jaa, niin joo, mutta siis fiksarihommiin. Kyllä mä ehkä siellä toimistossa mieluummin pysyn. Niin joo. Siis Mut voin mä tulla tuuraille. joo. On kyllä oikeesti niin. Mulla on kyllä ollut niinku kissan päivät niin sanotusti tässä vaan. Ite vaan loikottanut vieressä ja seurannut, kun rouva on pistänyt Sulla on käsi kipeä. puikin Totta minttiin. kai. Mut sillä on taka-ajatus, minä tiedän sen. Sillä on taka-ajatus, mutta silti se tekee tämän niinku rakkaudesta puikkiin tämän työn. Mä tiedän senkin. Se on ihan lovessa tähän autoon, siis käsittämätöntä. Mä oon ovessa suhun. Ja puikkiin. Muhun ja puikkiin. Mutta kohta ollaan valmiita, niin että auto on kohta ihan mineraalissa sisältä ja ulkoakin ihan ok, hyvä niin. Eli vintissä, eli vimpan päälle. Jatkossakin, vaikka mulla ei olisi käsikipiä eikä mitään muutakaan, niin se saa kyllä ihan itse siivota omaa auton sisältä ja minun puikin. Kyllä. Mä siivoon kodin ja sä autot. No nyt se on kääntynyt siihen, että sä siivoat autotkin. Siivoaks sä sitten kodin? Katsotaan sitä sitten myöhemmin. Mä en kuullut tätä vastausta. Hyvä. Tulee hyvä. Mä löysin 3. kertaa tän fucking ankan tuolta autosta. Mä oon 3 kertaa laittanut tämän roskiin. Tää ei jää tänne. Nyt se... mistä sä löydät se seuraavan kerran, jos vielä kerran nakkaat. Ei mitään, seuraappa mua tänne päin. Arvaa mistä Ja- sä löydät sen, jos sä nakkaat sen roskiin. Tää on viimeinen kerta. Jos sä laitat sen sinne. Tiedätkö mistä löydät tuo aamulla? No. Sinun tyynyalta. Tuo ankka tulee kummittelee sinun elämää, jos sä nakkaat sen roskiin. Ihan sama. Mutta Elämä hei, on.
Mihin nyt mennään? Nyt mä haluan päivittää noin huonetuoksut, tai nuo autotuoksut, eli revitään nuo edelliset kaikki tuoksut myös pois ja käydään hakemaan joku hyvä tuoksu. Mistä me haetaan tuoksuja? Mikä on auki? Kärkkäinen. Motonetti. No ei mielellään motonetti, koska sinne menee Okei, liikaa eli aikaa. motonetti. Selvä, mennään motonettiin. Kiitos, moi. Nyt olemme Kärkkäisellä ja lähdetään ostamaan joku hyvä semmonen tuoksu. Ja se ei saa olla mikään semmonen amisvanilja, Amis vaan vanilja. se pitää olla joku semmonen niinku puhdas tuoksu tai vähän joku semmonen, Okei. joku raikas. Joo. No niin, nyt lähdetään ja se ei oo sitten mikään amis vanilja. Ei. Siis meidän piti tulla tänne Kärkkäiselle hakemaan ainoastaan niitä hajukuusia. Joo, mutta meidän on käveltävä tämä koko kauppa nyt Joo, läpi. kauppa pitää läpi kävellä, mutta ei tarkoita sitä, että pitää joka hyllyväli kävellä läpi. Ja tonkia joka Mä ikistä koko ajan tavaraa. pysyn sillä liikkeessä kuitenkin, että Joo, tää ei menee tosi mene läpi tää sutjakasti. selitys. Saanko mä niinku päättää tämän? Saat, mutta en olisi ihan ensimmäisenä uskonut, että minä olen joskus rouvan kanssa Wunderbaumin hyllyllä ja rouva etsii vuntsikoita. En mäkään. Mä en oo siis, mulla ei oo autossa itellä ollut koskaan tällaista. No ei mullakaan. Onhan sulla. No ihan joskus 20 vuotta sitten, mutta... Ja sinä justiin kehut, että ei mitään vaniljaa, niin sitähän Joo, siellä haistet. en mä mitään amis. Tuo oli ananaksen hajuinen. Okei. Ja sitten se näitä, mitä nämä rekkamiesten nämä poput. Näitä se äsken, että pitäisikö tämmönen laittaa. Saapa nähdä minkä näköistä. Se varmaan ostaa nuo karvanopatkin siihen autoon. Saapa nähdä. Tällainen muuten oli No siinä. siellä oli Amerikan autossa semmonen tietenkin. Näitä ei voi haistella, niin mä en halua ottaa tollasta, kun mä haluan Okei. olla niinku varma, että se on hyvä. Okei, selvää. Näyttäis melko vaikea päätös olevan. Tää on todella vaikea päätös, mutta mä olisin siis halunnut tämän mansikan, mutta kun Kallehan on niin ehdoton, että mansikkaa ei saa Joo, olla. ei. Se on niinku viimeinen valinta. Sitten mä oon meillä. miettinyt nyt tämmöstä bubblegumia, koska Joo. tää on pinkki ja tää ehkä tuoksuu ihan hyvälle. Paskalle. Mutta mä en tiedä, onko tää liian makea. Okei. Joo. Mutta mä luulen, että me mennään tällä. Okei. Meinaatko, että niinku yksi riittää? Pitääkö niitä olla siis monta? No ei tosiaankaan tarvi. Minun puolesta pärjätään hyvin sillä yhdellä. Voidaan me ottaa nää. Siis, tiedätkö minkälainen oikea amiskulttuuri on? No, Nehän kilpailee siitä, että kella on eniten noita Wunderbaumeja. Noita hajukuusia hyi autossa. että kun sieltä Joilla tulee pahimmillaan, huono meet olo. Saksalaan marketille, että eihän ne nykyään vissiin marketilla enää, mutta meet johonkin missä ne nykyään majailee, niin meet jonkun pahimman amiksen autoon, niin siellä on varmaan 200 hajukusta, kun siellä peilissä roikkuu. Tai ei pelkästään peilissä, vaan ympäri autoa. Täällä on tämmönen ilmanraikasti ja tästä lukee, että new car. Joo, Niin haiseeko tästä uudelle autolle, jos tätä laittaa? no ei siitä poikista enää ihan tuliterä-hajusta saa vaikka laittaa senkin. Se on Pitäisikö vähän kokeilla? käytetty hajuinen siltikin. Pitäisikö kokeilla? En tiedä. Mä en tiedä. En minäkään. Ota se poppu, kun sitä niin haisteletkin koko ajan, niin lähet. Onko sä nyt tän tyytyväinen, kun sä sait puikkiin itse valitsemasi hajuun tuommoisen, Joo. mikä tämä on. nyt oli? Polli. Mä en oikeastaan tiedä, mitä tää tarkoittaa, tää fine squash. Okei. Mutta tää tuoksuu semmoselle raikkaalle. Mä uskon, että tää on ihan passeli. Okei. Mut mä en tiedä sitä, että miten tää asennetaan, kun tää on tämmönen pullo. Eikä se lyö vaan jotenkin siihen koelavalle pystyyn ja tuoksut tulee pirtti. Täällähän on mennyt ikkunat vähän huuruun. Ikkunat mennyt näköjään huuruun. Ei paha. Pistetäänpä Joko me heti asennetaan tää? No sä voit asentaa sitä siinä, niin minä
Mitä Etin auan hitsiä? ja jostakin. Minä en oikein tiedä, että mihin minä olen laittanut auan. Tässä on tuo puhalintana. Pitääkö tää avata kokonaan? Kai en minä tiedä. Lue ohjekirjaa, siellä En mä varmaan on. näe. Eikä mitään ohjekirjaa aleta lukemaan. Sieltä tärähti puikin tulille. Joo, mulla ei oo siis... Eiku hei, täällä on joku tämmönen tarra. Millä tää laitetaan. Niin, siis sen sais sinne koelautaa sillä kiinni, mutta eihän me nyt semmoista tarraa laiteta koelautaa. Miksei? No sehän on hirviän näköinen, kun sotkitaan se. Ei oo. Onko täällä sisävaloa? Kattovalaa sinne. No, tässähän on valoja kun Residentin linnassa ainakin silloin kun ove aukaisee, mutta on siellä kattovalotkin. Mut mä oon nähnyt kyllä, että meidän asiakkaallakin on ollut tässä tällainen. No se onkin halunnut liimata sen sinne koelautaan kiinni. Ja mäkin haluan. Ai säkin haluat liimata. Mutta Mä en halua edes sitä kovin julkiselle paikalle näköiselle. kun eikö? Laitetaanko Minun tänne? mielestä minun amisvuodet on jo ohi. Tänne nurkkaan. Minun mielestä minun amisvuodet on jo ohi ja silloin ei pollua tarvi. Olisiko täällä nurkassa hyvä sitten? No laita siihen sitten kiinni se, mutta laita se teippi sinne, Haluatko sä että se ei avata lennä. tän, koska mä en tiedä, että miten tää niinku toimii. No en minäkään tiedä. Sä oot amis ollut joskus, kyllä sun mutta pitäis meidän tietää. aikaa ei ollut kuin hajokuusia, ei meidän aikaa ollut tuommoista... Okei, eli täällä oli tällainen, mä luulen, että toi pitää ottaa pois. Mä luulen, että sitä ei pidä kokonaan ottaa. Ehkä en minä tiedä. Pitää. En minä tiedä. Sitten mä otan tän tarran tästä. Ei sitä varmaan kuulu ottaa ainakaan pois. Okei. No nyt mä lyön tähän tän kaksipuoliteipin. On kyllä monenlaista. Alkoiko se jo vähän haisemaan? Alako? Okei. Joo. No ja lätäiset se sinne kulumaan sillä, että se pollu tulee sinne noin. Onko se nyt sitten vaikka sillä? Nyt on rouva saanut koristella puikin koelautaan tuommoisen pollu ja nyt on kuule niinku alkoi tämän heti päivän... kuule haisemaan. Joo, niin alako. Onko tämän päivän viksit sitten tältä osin nyt sillä, että lähdetään sitten tästä kämpille päin ja suihkuun ja nukkumaan? Kyllä, Ja... mä oon ihan poikki tästä päivästä. Mä haluan vaan suihkuun, voitaisiin käydä saunassa Joo. ja sitten nukkumaan. Ja aamulla voitais sitten katsoa, että Aamulla joo. sitten lähdetään Haaparantaan. Niin, kyllä. Mutta joo, mennäänpä sillä. Ja kiitos kun katsoit tämän videon ja pysykää kanavalla. Todennäköisesti sieltä Haaparannan reissusta tulee myös sitten pikkusen pätkää, kun puikilla rämmäytetään Ruottinmaalle ja rouva laitetaisiko jopa rouvaa ajamaan. En tiedä vielä siitä. Mutta kiitos. Ei Kiitos tokkis. ja ei muuta kuin taas seuraavaan videoon. Moi moi!